Joo. Edelliseen videollahan minä mietin työtakkia, että pitäisi semmonen hommata, niin heti sen videon kun olin laittanut linjalle, niin siitä vähän aikaa meni, niin minun otti yhteyttä tämmönen liike kuin Kestotuote. Netistä löytyy www.kestotuote.fi ja ne sanoo, että hyvä voi laittaa tuota takin sulle tulemaan. Ja lahjattu takin, minä sanoin, no ensinhän minä luulin, että vitsihän se on varmaan, että eppäli, mutta niin, sieltä takki tuli vaan. Lämmin talavitakki ja oikein hyvä. Olen tätä koettanutkin vielä jo tuossa, niin hyvän tuntunen lämpimän oloinen takki, niin siitäpä sop huomenna vetää sitä uuden takin töihin ja sitten siltä tuli näköjään muutakin kaikkea. Hattuja tuli tuomosta ja kolme erilaista tuommoista kestotuotehattua ja sitten tuli tuonne lippis, snapbacki, työhanskat tuli, sitten näyttää jääruoppa oleva, sitten on tuossa esitteitä ja tarroja ja sitten tuonne kuvausta. Siellä on kaikkea, löytyy kenkiä ja työvuotteita ja ne taas sanoo, että vuodenvaihteessa niille AGI-josten nettikauppa, että sieltä voi tilalle ja taisivat sanoakin, että ne voi antaa sitten jonkun alennuskoodi mulle, että minkä minä voin sitten katsojille, ketkä haluavat työvaatteita tilata, niin saa sitten alennuksella tilata. Mutta ei mitään, Kestotuotteelle niin iso kiitos. Tämä on kyllä hyödyllinen. Tuli tarpeeseen tämmöinen lahjoitus kyllä, että näille on kyllä käyttöä nyt. Itse asiassa ne hanskat, mitkä minä ostin nyt, niin niistä ei ole repeistä tuosta peakalon kuppesta, niin siinä tuli uudet hanskatkin nyt. Tuommoiset hyvän tuntuiset on kyllä. Ja semmosia. Semmosilla mennään eteenpäin ja iso kiitos vielä Kestotuotteelle. Ja Kestotuotteelle sanon kyllä heti, että videon kuvauksessa niin tullut aina olemaan Kestotuotteen sitten nettisivulle linkki, että Sen verran iloinen minä tästä hommasta nyt on, että sillä on tullut kyllä, niin tämä liike tullaan mainitsemaan monta kertaa näissä minun videoissa. Mutta ei mitään, näihin kuviin ja näihin tunnelmiin täältä tähän.